lähtöauto on lähtenyt liikkeelle illan toiseen lähtöön. Lämminveristen ryhmä poissa 6 ja 7. Sträckan 2100 meter start bilen i rörelse. Strukna 6 och 7. Tämä lämminveristeryhmä on 2100 metriä enintään 7500 tienanneille ja nyt on 100 metriä matkaa lähtölinjaan. Lähtö on hyväksytty ja kiirityksessä numero 8 Have a Nice Day tavoittelee johtopaikkaa sisäpuolella vastaan numero 2 Carmen Birdland ja lujaa mennään karteeseen. Have a Nice Day kurkottaa toiselta radalta nyt keulaan alussa 5 Casey Backs juttuu kolmannelle ja peruuttaa taustalle. Siellä 3 karteessa juoksee 3 Rhapsody in Rock. Neljäntenä polkee kohti takasuoraa 4 Lovely Dart. Karteessa laukkaa 12 Winding Avenue ja jääpää joukosta parikymmentä metriä. Nyt on johtopaikka vaihtumassa, kun numero 2 Carmen Birdland hakee uudestaan keulat itsellensä ja 500 metrin väliaika on 12.0. 3 Rhapsody in Rock jää nyt toiselle radalla ilman selkeää. 9 kallaa Rock Hard löytyy puolestaan toisesta ulkoa ja lopulta numero 5 Casey Pucks pääsi kolmanteen ulos. Sisärataa pitkin tulee 4 Lovely Dart nyt kolmantena. Neljäntenä sisäradan suojissa on numero 11 Baltic Yankee. Tämän takana 5 sisällä numero 10 Glorious Sunbeam. Kuudenteen sisälle on mennyt 12 Winding Avenue. Ja toisella radalla neljäntenä alun varovasti ottanut 1 Fakir Victory. Sen perään vaihtaa nyt viidenteen ulos numero 12 Winding Avenue. Näin avautuu etusuora ja ensimmäinen lenkki on tulossa täyteen. Numero 2 Carmen Birdland. Hannu Kamppuri rattaillaan kärkipaikalla ja 1000 metrin väliajaksi tämä valjakko kellottaa 17.0. Toinen puolikas mentiin maltilla. Rinnan alla E3 Rhapsody in Rock vauhtia pahemmin vaadit. Toinen pari 8 Have a Nice Day ja 9 kallella Rock Hard. Kolmannessa parissa numerot 4 Lovely Dart ja 5 Casey Pucks. Neljäs pari numerot 11 Baltic Yankee ja 1 Fakir Victory. Tallikaveruksia seuraa viidennessä parissa sisällä 10 Glorious Sunbeam ja toisella radalla viidentenä 12 Winding Avenue. Näissä tunnelmissa tullaan viimeistä kertaa takasuoralle. On reilut 700 metriä matkaa maalina numero 2. Carmen Birdland jatkaa johtopaikalla. 8 Have a Nice Day johtavan takana. Ja toisella radalla 3 Rhapsody in Rock ilman selkeää. 3.5 väliaika on Carmen Birdlandin lukuun 17.5. 9 kallella Rock Hard jatkaa toisessa ulkona, kun lähdetään viimeiselle puolikkaalle. Sisärataa kolmantena numero 4 Lovely Dart. Ja nyt numero 9 kallella Rock Hard kärkkyy kolmannelle. Toista rataa sen tuntumassa 5 Casey Pucks. Tämän takana puolestaan numero 1 Fakir Victory. 3 rinnan tullaan loppukaaretta, kun kallella Rock Hard on kärki kaksikon kimpussa. Lähtöä johtaa numero 2 Carmen Birdland. Ulkopuolella on sitkeä 3 Rhapsody in Rock. Ja 3.9 kallella Rock Hard kärki kaksikon rinnalla. Johtavan takana on pussissa numero 8 Have a Nice Day. Parista metriä matkaa maaliin. Carmen Birdland johtaa ja koittaa torjua ulkoa tulevaa uhkaa, jonka muodostaa numero 9 kallella Rock Hard. Mutta täällä on paras potku päätös sataselle ja kallella Rock Hard vyöryy voittoon. Carmen Birdland laukkaa. Näin 3 Rhapsodyn Rock ravilla kakkoseksi ja kolmannesta maalikameraan. Kallella Rock Hard. Olen ulkoa hauras, mutta sisältä vahva. Ja kestän mitä vaan. Illan ensimmäinen 6-5 voittaja on numero 9 Kallela Rock Hard ajalla 16.1. Sextonet, nummer 9 Kallela Rock Hard som segrare. Kallela Rock Hardin voittossa Kiri käynnisti Toto 6-5 tänään vapunauta kunniaksi. Kari Venäläinen, mitäkäs tuo taktiikka ensinnäkin? Oliko tyytyväinen, että päästi sieltä parionosta ajamaan tällä kertaa, kun paikkakin oli tuommoinen? No joo, että tarkoitus oli ajaa selkäjuoksu edelleen, että hevonen on vähän turhan temperamenttinen, että saataisiin nyt vähän tasoittua sitä, niin tänään ei ollut kyllä mitään ongelmia sitten sen puolella. Mitä tykkäsit tuota temmosta
oliko se verkkaista kenties näihin olosuhteisiin? No ei, kun voitettiin, niin on hyvä tempo. Niin, viimeinen puolikas päästeltiinkin sitten ihan reipasta. Mitenkä tuo Kirilähen ajoitus, oliko se sen kanssa mitään pohtimista? No ensimmäinen saattaa käännä vasta suoraan alussa, mutta sitten tosissaan oli sen verran hiljassa se vauhti, niin että pakko on lähteä ajaa vähän eteenpäin. Se oli hyvä ratkaisu. Paljon onnea. Kiitos paljon. Onnittelemassa Sodexon hevoshullu harjoittelija.